konserttisali on latvialainen tapahtumakonsepti. Se yhdistelee tiedettä, luontotietoutta, taidetta, luonnonsuojelua. Luonnonkonserttisalissa ajatuksena on, että taiteen tunteen herättämisen keinoin voitaisiin saada ihmiset luonnonsuojelun puolelle. Bombusteoksena on tosi monipuolinen ja aika rouheakin. Just sen takia, että kun meillä on vuodenajat, niin jokainen osa on saanut aika oman identiteetin. Niin mennään aika laidasta laitaan, että on iloa ja auvoisuutta, mutta sitten on myöskin sitä niin kuin realismia ekokatastrofista ja tuhon uhasta. Lähdettiin Maxin kanssa hahmottelemaan sillä ajatuksella, että olisi kiva, että olisi niin kuin Maxin joku oma hetki ja sitten olisi vähän niin kuin mun hetki ja sitten olisi sellaista yhteistä biisiä. Lopuksi oli jotenkin hauskasti jaettu se sävellysvastuu. Se koko käsikirjoituksen rakenne perustuu yhden tämmöisen niin kuin kimalaisyhteiskunnan kiertokulkuun, joka kestää sen yhden vuoden. Mua kiinnosti se, että mitkä on niin kuin vähäisimmät elementit, millä voi toteuttaa konserttiteosta sillä lailla, että siitä tulee yhteinen jaettu kokemus. Luonnon monimuotoisuus ja erilaiset ympäristökriisit vaatii meiltä niin kuin uutta katsantoa, uutta näkökulmaa. Ja yksi niistä tarvittavista katsannoista on se, että me aletaan pikkuhiljaa kiteyttämään, kirkastamaan niitä tarpeita, mitä meillä on. Tässä on aika mahtavat nämä eri taiteenlajien tämä yhteinen homma, tuo mieletön musiikki ja visuaalit, mitä tuossa on, niin tämä on kyllä on tämä tosi erilainen kokonaisuus, mitä oikeastaan aiemmin on tehnyt. Mä en ole nähnyt sekuntiakaan tästä niin kuin teoksesta, että se on tosi mielenkiintoista nähdä, että millaiseksi niin kuin se käsikirjoitus on muotoutunut tämän puolen vuoden aikana, että mitä niin kuin tämä taiteilijatyöryhmä on sit saanut siitä. Mistä ei koe, että olisi tarvittu tehdä kompromisseja, jonka on se niin kuin joukko, joukkotajunta, niin olkaa mukana, joka on tosi hienoa, tai ei tapahdu niin kuin helposti. Minä toivon, että kun ihminen poistuu luonnon konserttisalitapahtumasta, niin hänen maailmansa on muuttunut. On mahdollista vaikuttaa, on mahdollista toimia, on mahdollista muuttaa sitä, miten ajattelee ja mitä tekoja tekee. Tommoinen. Kysy joku helppo.